Moi. En ole turussa, enkä ole julistamassa teille joulurauhaa, vaan tämä on Ben TVn al hol erikoislähetys, ja sen takia pikkasen pitempi. Nimittäin mehän kaikki tiedetään, että juridiikassa on paljon tulkintaa, myös omat tulkintani ovat tulkintaa, mutta tässä alhol asiassa juridiikka on kyllä kieputettu melkein ennen näkemättömällä tavalla. Kesäkuussa tarkemmin sanottuna 20. kesäkuuta 19. 15 oikeustieteen tohtoria. Joukossa meidän vanhat kaverit Tuomas Ojanen, Martin Seinin ja nyt paljon esillä ollut rikosoikeuden nuotio kirjoittivat Helsingin Sanomien mielipidesivulle seuraavaa. Tästä kaikesta seuraa valtiolle ainakin velvollisuus <coughs> anteeksi, avustaa lapsien sekä heidän huoltajensa tuomisessa maahan. 15 oikeustieteen tohtoria kirjoitti kesäkuussa 19, että valtiolla on velvollisuus avustaa ei pelkästään lapset, vaan myös heidän huoltajansa Suomeen. Nythän koko muu yhteiskunta on puhunut siitä, että nämä aikuiset tulevat vähän niin kuin pakkopullana mukana, koska muutoin ei voida lapsia kotiuttaa. Näin siis 15 oikeustieteen tohtoria antoi juridisen auktoriteettinsa Tällaisen tulkinnan kannalle. No, ei mennyt kauaa, niin joulukuussa siis vuosi sitten hallitus linjasi ja sitaatti. Velvoitetta vapaaehtoisesti alueelle menneiden aikuisten avustamiseen ei ole. Nyt näiden 15 tohtorin mielestä hallitus on tehnyt laittoman linjauksen. Kun ne on muutenkin mennyt aika herkästi käräjäoikeuteen ja kannelleet kanslerille ja oikeusemiehelle, niin miksei kukaan näistä 15 tohtorista ole kannellut tästä hallituksen päätöksestä, joka heidän tulkintansa valossa on lainvastainen päätös. Sitä ennen jo lokakuussa oli oikeuskaasleri Tuomas Pöysti ottanut sellaisen kannan, että ainakin lasten kotiuttamiseen on velvollisuus, mutta tämä ei siis koske aikuisia. Näin juridiikkaa kieputettiin jo vuosi sitten. No nyt sitten, viikko sitten. Suomi toi, kuten tiedämme, alholista lasten lisäksi kaksi aikuista isisnaista, jotka ovat vapaaehtoisesti menneet, ja kuka tietää, mitä kauheuksia ovat siellä jesidinaisille ja muille tehneet. Sen sijaan, että hallitus olisi silloin maanantaina mennyt median eteen ja rohkeasti ottanut poliittisen vastuun, Tehdystä ratkaisusta, joka oli siis linjassa hallituksen vuotta aikaisemmin tehdyn päätöksen kanssa, niin hallituksen ministerit luikkivat kukin piiloon, minne puskien taakse ja pensaisiin, ja laittoivat ulkoministeriön asiantuntijat selittämään. Ulkoministeriön erityisedustaja Jussi Tanner vaikutti televisiossa hyvin tyylikkäältä ja asiantuntevalta ja hyvin puhuvalta mieheltä. Mutta ne juridiset tulkinnat, mitä hän esitti, ja joka sopi tietysti hallitukselle ja varsinkin kepulle, jolle tämä oli vaikea asia. Ne juridiset tulkinnat olivat mun mielestä ihan virheellisiä. Ne olivat osin ihan lapsellisia. Esimerkiksi hän sanoi, että hallituksen väristä riippumatta, eli hallituksen tahdosta riippumatta, ulkoministeriön ja sen virkamiesten tuli kotiuttaa myös nämä aikuiset isisnaiset Suomeen. Siis hallituksen tahdosta riippumatta. Tähän on aivan järjetöntä. Kuvitelkaa, että vuosi sitten hallitus olisi tehnyt semmoisen päätöksen, kuten esimerkiksi Tanskassa, että yhtään aikuista ei Suomeen kotiuteta. Niin luuleeko joku oikeasti, edes Jussi Tanner, että siinä tilanteessa ulkoministeriön virkamiehet olisi omin päinsä ja vastoin hallituksen kantaa kotiuttanut näitä aikuisia? No ei tietystikään. No sitten on sanottu, ja hän myös ulkoministeriön virkamies tulkitsi, että se on tämä lasten oikeuksien sopimus, joka velvoittaa Suomen toimimaan lasten suhteen, ja kun ei ole vaihtoehtoja, niin samalla kotiuttamaan nämä aikuiset. Tähän lasten oikeuksien sopimukseen ovat sitoutuneet kaikki muut Pohjoismaat, kaikki muut Euroopan unionin maat. Niin miten on mahdollista, että vain Suomessa ja ilmeisesti Saksassa tätä lasten oikeuksien sopimusta osataan oikein tulkita? Miten on mahdollista, että kun Hollannissa, Belgiassa ja Ranskassa ne, jotka vaativat hallitusta, toimia veivät asian oikeuslaitokseen, niin siellä ylimmät tuomioistumet totesivat, että valtiolla ei ole velvollisuutta toimia asiassa. Ja nämä maat, siis Ranska, Hollanti, Belgia, muut pohjoismaat, muut unionimat, ne on aivan samassa lasten oikeuksien sopimuksessa kuin Suomi. Miten se on mahdollista, että sitä osataan vain Suomessa tulkita? Onko näissä muissa maissa niin paljon huonommat juristit, kyvyttömämmät juristit, vähemmän valpaat juristit? Voi sääli Suomea. Ollaan tämmöisen porukan kanssa tekemisissä, jotka ei osaa tulkita lasten oikeuksien sopimusta, jotka ei ole oikeusvaltioita. Näinhän Helsingin Sanomien pääkirjoittaja ja monet muut on nyt antaneet ymmärtää. Voi Suomi parkaa lähes ainoa oikeusvaltio koko Euroopassa. Tällaisia nämä virkamiehet pantiin selittelemään ja ministerit luikki piiloon. Hei Annika Saarikko, sä voit jo tulla sieltä puskasta pois, ne toimittajat meni jo ohi. Ei ne enää kysy, että miksi Kepu nyt kotiutti aikuisia, vaikka vuosi sitten teidän puheenjohtaja, silloinen puheenjohtaja Kulmuni sanoi, että keskusta ei hyväksy aikuisten kotiuttamista. Tämä juridiikan pyörittely ja vääntely tässä asiassa, niin se on ollut, kuten sanoin, lähes ennen näkemätöntä. Ja sitten vielä tämä ministerien, en tarta vihreitä enkä vassareita, punavihreän hallituksen, nämä ministerit kyllä mielellä otta, ottavat tästä kunnia, mutta ennen kaikkea Kepu, Annika Saarikko, tuu pois sieltä puskista. No joo, mitä tulee itse tähän koteuttamiseen? Kokoomus on sitä mieltä, että lapsia pitää auttaa, tuoda heidät Suomeen, aikuisia ei. No, nyt ollaan tilanteessa, missä aikuisetkin on tuotu, ja ulkoministeriö on sanonut, että vaihtoehtoja ei ollut. Tässä tilanteessa on tietysti tärkeintä nyt sitten huolehtia, että nämä aikuiset terroristit, terroristijärjestöön osallistuneet asianmukaisesti saatetaan Suomessa rikosvastuuseen. Mutta kuka sellaiseen uskoo? En ainakaan minä. Silloin vuosi sitten tässä hallituksen periaatepäätöksessä oli myös kanta, että terroristilakeja kiristetään. Vuosi on kulunut, ei ole yhtään tähän kuuluvaa lakiesitystä eduskuntaan annettu. Näin lopuksi jotain mukavampaa. Ja positiivista. Minun mielestäni Marinin hallitus on hoitanut hyvin tätä koronaepidemiaa. Sanotaan se nyt ihan suoraan. Ja näillä sanoilla täältä Lassilasta, Suomen Lassilasta, haluan toivottaa kaikille oikein hyvää joulua ja kaikkia, kaikkien toivon sitä rauhassa ja koronarajoitukset mielessä pitäen viettämään. Moi!